Joo, vähän siirtelin noita romuja ja kärriin tuossa ja kävinpä testaamassa tuon nostokapasitinkin. Ei vaan tullut kameran mukaan, kun niin vettä vuottaa lorona vesipumpusta ja tota, meinaa lämpötilat nousta, niin ei saa ottaa paljon. Pellille muistikortti kamerassa, niin on nyt vähän nuo klipsit. On vähän nuo klipit jäänyt nyt niin kuin kesken sammuana itseksi ja pitää hommata uusi kortti. Mut joo, niin kuin tuossa sanoin äsken, niin testasin tosiaan tuon nostokapasiteetti. Siinä oli varmaan semmonen 1000 kiloa melkein siinä lavalla. Ja se oli kumminkin tota aika korkealla, niin se nostopiste oli jo aika kaukana. Ja lavan reuna jäi tuonne 30 senttiä tuosta piikkien tyvestä vielä, kun ei päässyt lähemmäs ajamaan, kun oli lunta. Eli painopiste oli aika kaukana. Niin paukku tosiaan jonkun verran tuossa tuo hitsisaumat ilmeisesti. Ja sitten lopulta vaan nostin, väänsin vivusta lissä, niin nousi perse ilman. Ja tuosta löytyikin jo muutama sauma, mitkä on pamahtunut. Eli tämähän edelleen on niin kuin aika pienilläkin täpeillä kiinni. Niin sinällään ihmettelen, että se vähän hakkee. Eli tämän puolen tota, tuossa on tuommoinen pari sentin sauma, niin tuo on napsahtanut irti. Ja sitten täällä on tota, sisäpuolella niin tuo alempi. Tuokin on varmaan 1,5 sentin täppi vaan tuolla, niin tuo on napsahtanut kansa poikki. Ja nuo kaksi nyt löysin. Toiselta puolta ei näyttänyt olevan. Et se aika paljon se kumminkin tuota niin kuin vääntää. Vääntää, niin se on niin kuin nuo napsahtanut poikki. Että tuohan on tuo tukirauta, mikä näissä on pultattuna. Niin se voi olla, että siellä on sen verran ollut tuota pelivaraa vähän ja kun on vääntynyt, niin ne on tuon päässyt niin kuin pikkusen napsahtamaan ennen kuin sitten tuo on ottanut kiinni. Mutta nuo on tosiaan tulleen hitsattuna ihan ympäriinsä. Ja tämä, mikä täällä on kumminkin tätä rauttaa 10 senttiä niin kuin alempana, niin tämähän tulee kansan hitsattuna sitten, kun me teen tämän alarungon tähän. Niin kyllä se tuo niin kuin tuohon tarttu, että ei tule olemaan ongelma enää tuo kohta tulevaisuudessa. Mutta sinällään niin kuin toisaalta parempi noinpäin, että se perse nousee ennemmin ilmaan ennen kuin hajoaa enemmän paikat. Ja veikka, että se sitä tuosta niin kuin maasta saattaisi vaikka noustakin se ennen kuin perse nousee. Se on kuitenkin niin paljon lähempänä konetta ja jos saa tuonne ihan piikkien tyviin, niin siitäkin tulee heti se 30 senttiä. Tämä oli tämmöinen, halusin tehdä tämmöisen pienen kidutustestin tässä vaiheessa. Just vähän siitä syystä, jos näyttää, että joku paikka on niin kuin aivan katastrofi, niin tässä vaiheessa saisi vielä selville, niin kerkkiä vahvistaa niin kuin maalla. Mukavasti möngeltiin tuossa lumessa. Siinä tota itse ei, niin kuin, ihmistä ei upota yhtään, mutta tuo kone tuossa pikkusen tota, reilu 5 senttiä uppos. Tuohon nostin tosiaan noita rautoja vähän. Saa tähän raivattuun tilaa sitten kun purkkaan. Painavimmat raivat vein koneelle. Joo, nyt tuossa kun tuli testattu tuota nostokapasiteettia tuossa yksi päivä vähän sen ja tuli mieleen sitten, että mennä tuohon ajopuolelle vielä katsonut noita paineita. Ja nyt tuossa eilen katoin, kamera unohtui sisälle, niin ei tullut kuvattu, mutta ei siinä paljon ihmeitä ollut. Siellä on vastaavanlaisia kuin nämä ylivaroventtileitä tuolla ajopuolella näiden takana.
Siellä on niin kuin kaksi kappaletta, eli molemmista linjoista niin kuin oma. Eli laskee tavallaan moottoreiden ohi silloin öljyn, jos paine nousee liian isoksi. Niin ajoin tuohon kaksipilarin nosturiin vasten tuon koneen ja laitoin painemittarin kiinni tuonne. Ja sitten lähdin isolla vaihteella moppeilla alueella lähdin niin kuin polkemaan, niin 150 paaria oli noissa varoissa niin kuin tehtäjän jäljiltä. Niin sen nostin 200 paaria nyt niin kuin ettei taaksepäin menteessä. Se on niin kuin se näille moottoreille ja muistaakseni olikohan pumpullekin, vai pumpulle vähän enemmän, mutta kuitenkin moottorille oli niin kuin se maksimi jatkuva paine se 200 paaria, niin siihen säädin. Siinähän tuli jo 30% lisää työntövoimaa. Mutta ei se vielä oikein niin kuin puuhun mene, että kävin tuossa ulkona vähän ajamassa, niin jotenkin tuntui vähän niin kuin nihkeltä edes tuossa lumeilla niin kuin suttamaan kunnolla. Ei nyt päässyt oikein mitään kunnon hommia työntämään, mutta niin kuin tuolla mitä tuossa ajelin. Niin. Tässähän teoreettinen työntövoima, minkä me olen laskenut, niin on noin 850 kiloa. Ja se tulee ihan tuosta niin kuin nuo oli 250 nuo moottorit, niiden maksimivääntö on ilmoitettu 730 newtonia. Piikkiteho taisi olla vajaa 900, mutta niin kuin 730 newtonia, sille jos laskee niin kuin tuon renkkaan halkasijan mukaan, niin sille pitäisi tulla se noin 850 kiloa. 8500 newtonia. Niin pikkusen mietityttä, että onko siinä sen verran, ja jos on, että onko se niin kuin noin nuhasen tuntune, vai onko mun laskelmat pielessä, vai onko sieltä joku komponentti niin paskana, että se ei toimi. Niin tuli nyt mieleen, että me testataan sen, paljon siinä on se työntökautta vetovoima. Ja tässä meillä on se tuppi valammina. Eli kone on nyt liinoilla kiinni tuossa kaksipilarinosturissa. Ja tänään kävin ostamassa tämmöisen 1000 kilon vaan. Eli me laitan tuohon kameran mittaamaan, koska tuo ei näköjään jätä sitä päälle, sitä isointa tulosta. Ja kokeillaan paljon sitä niin kuin irtovaa tehoja. Aloitetaan tuolla isolla puolella, eli sen periaatteessa pitäisi puolittaa se työntövoima, koska se kiertää se sama öljy ensin. En nyt muista, kiertikö se ensin etu- vai takamoottorit ja sitten menee niin kuin seuraaville, niin se periaatteessa ne ensimmäiset moottorit saa sen täyden paineen. Niin siinä pitäisi tulla semmoinen 400 ja rapiat kiloa tuohon mittarin, jos tämä mun laskelma niin kuin pitää lähellekään kutisa. Ja sitten kokeilla sen jälkeen tuolla Hittalan alueella, että nouseeko se sitä yhty. Ja jännittää itse, ei niin kuin ole tavallaan semmoista, jos pitäisi nyt veikata, niin en tiedä. Mitäpä työ muuten veikkaatte? Pistäkkähän annettahan tähän pikkuinen vastaushetki ja kommentoikkaa tuohon alle ennen kuin katsotte loppu, että paljon on veikkaus. Eli teoreettinen oli se 850 Hittalan puolella ja siitä puolet nopeilla puolella. Ja verrokkina oli tuon, löysin olikohan se 530 Avantti, niin silloin työntövoima 1200 kiloa. Ja se kyllä niin kuin tuntuu, että se hiekallakin kyllä niin kuin suttaa se laite, että en tiedä. Jännä nähdä, minkälaisia tuloksia tulee. Kommento alle, niin katsotaan, mitä se näyttää. No niin, me ollaan kännykkä yhdistetty tähän kameraan, niin mennään itsekin livenä tuon pieni hetki tässä painoin vahingossa käännyn nappin. No niin, eli mennään livenä tämän
kännykän kautta nyt tuon kameran näkymän, niin mekin näen livenä, mitä tässä tapahtuu. Isokin luku tuossa. Kotkellahan Hittala-alueella, ettei mene yli. Kun näyttää, että tuon niin nyt nurin päin tuo, menikö tässä joku peilikuva päälle. Niin siinä on nyt niin 7.9. Ja nyt tuli joku saatanan peilikuva tähän mun laitteessa. No niin, kokeillaan uudestaan nyt on tuo... Se tuo kännykkä pysyisi... Sitä sai selvää noista numeroista, kun ei ollut peilikuvana tuo. Jos nyt en ihan väärin muista, niin Hittalan puolella oli 625, mihin pysähtyi tuota mittari. Ja Noppela puolella se oli jotain vajaa 300. Et laskutoimituksista katsottuna, niin. Ja semmoinen parisattaa kiloa uupumaan tuosta teoreettisesta. Pitää melkein vielä, tässä nyt kun on erikokoiset nämä renkat, että tarkistaa tavallaan minkä kokoiset tässä nyt oli ja laskee uudestaan. Siinä on kuitenkin vaikuttaa suoraan siihen tuo renkkaan halkasia tässä siihen työntövoimaan. Mutta. Jos saisi tuonne perään kiinni tuon liinan, niin voisi vielä testata, niin kuin, mitä se näyttää eteenpäin ajaessa, että onko samat numerot. Tehdään semmonen. No niin, kokeillaan etuperi. Ensin nopea puoli. Hidas. Tulee Lorona edelleen. Tuo on tuo vesipumppu niin kuin aivan horo. Tuossa mittasin nyt ne eturenkkat on säde 370 milliä ja takarengas 337. Eli lattiasta akselin keskelle. Joo, pitää laske vielä nyt noilla halkasijoilla se
teoreettinen työntövoima, mutta pikkusen isommat numerot tuli niinku eteenpäin. Ei ollut montaa kymmentä, että tuossakin kerkesi ehkä öljytkin lämmetä pikkusen, kun kävin kääntämässä tuolla. En tiedä, onko vaikutusta, mutta nyt vähän molempi suntin testattu. Ja pikkusen sitä teoreettisesta jäättiin alle, että siinä nyt on aina häviöitä noissa järjestelmissä, että tuossa yhdessä vaiheessa kokeilin, niin kierroksia kun laittoi, niin ei ollut vaikutusta, eikä pitäisi ollakaan, koska ei se paine sitä nouse sen enempää, onko konnessa kierroksia vai ei, ainoa mikä muuttui, niin litramäärät, eli kovempaa pyörii, jos pääsee pyörimään. Mutta joo, ei tällä sorapenkkan paineta tämmöisellä koneella, että ei tuo mikään ihan älytön ole tuo työntövoima. Ja kyllä se vähän niin kuin tiossa oli, ettei tällä niin kuin mitään hirvetä työntämisiä tehdä. Se huono puoli tässä on, missä on suoraan niin kuin napamoottorit, niin sitä et pysty niin kuin välitystä muuttamaan missä vaiheessa. Että se on renkkaa, halka siellä tehdään välitys ja paineella tehdään vääntö. Ja painet kun on tapissa, niin oikeastaan ainoa mikä jääpi enää vaihtoehdoksi, jos ei rengasta pienennä, niin isommat moottorit. Ja niitä on sitten se 4 kappaletta, niin siinä onkin hintalappu sitten siinä semmoisessa päivityksessä, että tuossa kattelin, niin 315 moottori, niin siinä on aika iso pomppu, siinä on jo 950 newton, niin se jatkuva vääntö versus näissä oli 730. Niin siinä on aika iso pomppas jo siinä ja hidastaa jonkun verran konetta, mutta ei vielä sille niin kuin välttämättä älyttömän paljon, että pitää silmät auki, jos sattuu semmoisia moottoreita joskus vastaan. Sillä saisi työntövoimaa lisää. Mutta aika näyttää sitten, miten näillä niin kuin pärjää, kunhan pääsee oikeasti hommiin esimerkiksi lunta työntämään ja muuta. Mutta tämmöinen testi tällä kertaa. Tämä oli ihan mielenkiintoinen. Kuitenkin samalla hehtaarilla olla, että ei se laskelmakaan niin kuin ihan tuulesta temmattu ole.